Missäköhän se isäntä on ollut, kun ei ole 2 viikkoa ainakaan TikTokissa näkynyt, että täytyypäs lähteä etsimään. Missä p***keleessä se Simo on? Run. Missä se Simo oikein on ollut? No mä olen ollut pellolla kokeilemassa, että joko pelto kantaa traktoria, kun rupee nämä maanviljelijähormonitkin jo tässä pikkuhiljaa pyörimään. Jotain on tehtävä. Nyt tuut kotiin siitä! Ei.